Meikäläisen nimi on taas jälleen kerran Herra Pinkku. Ja tänään pelataan Growtopiaa. No niin. Mennään meidän omaan maailmaamme. Siellä on joku murusu. Minun nimi on... Sitten missä se on se meidän? Yksi K900. On. Tämä on meidän maailmamme. Mehän olemme tehneet tätä maata. Me olemme tehneet tätä maata, mutta tämä ei ole vielä niin hieno kuin pitäisi. Koitetaan hankkia tässä videossa VL. Niin kuin sen nimestä näkeekin. Että sillä viisi. Me koitamme hankkia tässä videossa VL. Näy! Yksi timantti puuttuu. Toinen tämmönen siemen. Koitetaan saada tästä maailmasta mahdollisimman hieno. Minä olen aika aloittelija. Minä en ole pelannut kuin yhden kerran. Growia. Menin 4 murusun parkkouriin ja voitin sen ja sain vähän kamaa. Onkos minulla mitään vaatteita? Ui, mulla on tämmönen. Mikä helvetti tää? Ei vitsi, tää näyttää oudolta. Ja sit mä sain tämmöstä hienoa blokki. Laitetaan nää hienot blokit. Miksi tässä on tätä laavaa? Hakataan tässä tätä laavaa tästä pois. Noin. Tehdään tänne vaikka semmoinen paikka. Sitten tästä laitetaan noin tohon. Sitten laitetaan siihen jossain vaiheessa jotain. Ei saanut timanttia. Jee, timantti. Jee, me saamme lukon. Jee! Ensimmäinen lukko. Store. Lockland. Ei! Mitä mä panon? Ei mitään backia. Mä en halua tuosta pelistä. Noin jätti voi mennä tonne. Yeah. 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 Nyt tämän. Ja tästä on just. Oota. Venuskurrut. Tree. Mitä? Oliko se mukamas Venus? Oli. Venuksen taimi. Anna se takaa. Mä kysyin jos. Oliko se? Se piti olla. No, meillä on nyt Venuksen taimi. Ja toi. Me ei aiota antaa sitä kyllä takas, koska me vaivalla vedettiin se parkouris läpi. Hei, käydään uudelleen siellä parkkourissa. Exit word. Lokuus 2. Täällä kannattaa käydä. Tää parkkouri on tosi helppo. Täällä ei ole tavallaan mitään vaikeaa kohtaa. Täällä paitsi, että täällä on hirveästi laavaa. Mä haluan tuon pinpallin tuolta. Ai! Mä kuolin. Ei. Ai. Kuollut. Miksiköhän tossa...
Ei kuultu. Ja sitten juosta eteenpäin. Täällä ei oo mitään palkintoa. Ei oo reiluu. Mulla ei enää näitä liskoja. Sun pitää laittaa sinne parkkouriin toi palkinto. Mut voiko sä antaa ne? En. Kiro! Mä laitoin ne vahingossa. Oikeesti! Muuten mä en päästä enää mun maahan enää ikinä. No sitten päästä me kaikkiin muihin paikkoihin. Joo, mennään tonne K900. Jatketaan tästä. Koitetaan saada tässä videossa vielä saadaan kerran se VL. Hän exit girl. Mikä se maan nimi oli? Mikä on Ommo? Mikä on Ommo kymppi? Mä en kyllä tiedä yhtään miten näissä. Täällä taas. Koitetaan vetää tätä parkkoria läpi tässä. Ei kysymysmerkki. Ei. Joo, me päästiin tossa hyvää kohtaa, mut sit joku kakkanen tuli pilaa. Ei. Tämä. Ei. Väärin. Tämä ei. Tämä. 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 Mene. Mä haluan nähdä, että mikä oli se. Tämä. Ei. Kakka. Tulo VL. Tässä on vitsi joku Dirk-parkkour. Vitsi mä vihaan näitä. Jos on tämmösiä parkkoureja. Joo, ei ole. Joo, täällä on joku. Mitäs tää? Tästä. Joo, täällä maassa ei ole mitään kiinnostavaa. Koitetaan nyt vaan koittaa saada jostain paikasta sitä VL.
Ei tätä, mä en halua tänne. Tää on huono paikka. Mennään tänne. Päästäkää! Päästäkää sisään. Oikeasti. Tää ei oo hauskaa. Päästäkää! Päästäkää! Ei! Päästäkää! Jee! Päästäkää! Koitetaan saada tänne maahan Adit. Koittakaa. Laitetaan tällä. Tästä on voita. Lihannakin auki. Oh, 900. Ui, mikä? Housut. Jee, mä saatiin puku. Saatiin housuja. Ei olla munasilta. Onks nyt kauks tässä? Joo, tässä videossa ei saatu VL, mutta laittakaa silti tykkäys ja tilatkaa kanavaa, jos haluatte nähdä lisää näitä Grovetopia-videoita, kun me koitetaan hankkia VL. Niin. Muistakaa tilata kanava. Ja meikäläisen nimi oli tässä jälleen kerran Herra Pinkku. Nähdään